Jes, jes. Siellä tosiaan sitten molemmat tuli kaverit kehä. Juuso Renfors asteli siellä Seven Nation Armin tahdissa. Häkinovi menee kiinni. Ja nyt nähdään, että mihin ne nuoret ajokoirat oikein pystyvätkään. Olisiko tämä se ottelu, jossa viimein näki sen hyppy takakiertopotku? Tai edes mikä tahansa hyppypotku kyllä kelpaisi. Tämä on kuitenkin kolme erillistä otteluiltaa odotettu sitä, että vinkkiä sinne sitten kotisohville ja valmentajille, että eikä nyt kuitenkaan voisi sen vertaa edes niin kuin toivoa, että sitä lentäviä tekniikoita näkisi. Tolari kyllä näyttää osaamistaan tuosta monesta eri suunnasta, tulee tuonne pään korkeuteen potkua ja kenkää ja lyöntiä, mutta ei näytä olevan kyllä Renforsi oikein milläsäkään, että blokki pysyy tuossa ylhäällä ja tuossa vähän kyttäillä ja katsotaan, että ei tässä kiire mihinkään ole. Lähdetään hakemaan ja sitten käydään siellä sylillä ja siellä on tupla underit oli hetken kiinni ja sen jälkeen tuli tuonne alakerran puolelle. Ja kyllä on tuskaisen näköinen tilanne tuossa, että siellä jokainen mies oletettu kotisohvillaan varmasti tuntee sympatia, kipua. Tällaisessa tilanteessa näitä välillä sattuu. Nuo polvitekniikat menevät sinne sitten vähän niin kuin alakerran puolelle ja siinä sitten annetaan kaverille aikaa toipua, jotta ottelu saadaan jatkumaan. Ja sen tällaisessa tilanteessa, kun se tuonne alakertaan kopsahtaa, vaikka siellä niitä alasuojia olisikin, niin aina suositeltavaa on, että ottelija ottaa kaikensa ja ajan mitä mahdollista käyttää, jotta varmasti palautuu tuollaisesta laittomasta osumasta, jotta ottelua saadaan jatkettua tasaväkisenä kamppailuna. Vaikuttaa, että Juuso Renfors nuoresta iästä huolimatta niin suhteellisen kokenut kaveri, että ei hätiköi tuolla, että ihan rauhassa kyllä niin kuin tiedätkö, ottaa aikansa ja sen verran jaksaa jopa, että juttelee vastustajan kulmamiesten kanssa pientä juttua siellä ja näyttää nyt, että ei tässä mitään, että me on valmis ja elää nyt toiste kuitenkaan samaan maaliin laita, että jos nyt sen verran kohteliaasti voi pyytää ja sitten jatkuu. Ja Espoon kulmasta Antimaa sanoo, että jatka vaan samaa juttua, niin toivottavasti ei aivan täysin samaa juttua jatka, mutta siis hyvin jatkaa tuolla etukättä ja takakättä ja sitten tulee jalkaa ihan niin kuin molemmilta puolilta, että volyymiä noissa iskuissa on, että ei pelkästään lähde hakemaan mitään yksittäistä kovaa lyöntiä, vaan tulee sitten volyymilla, kun tulee. Siinäkin on sillä, että siellä tulee kolmea osumaa, että blokki ne napsahtaa ja kevyyttä rentoa osumaa ja sitten jopa tulee noita lyöntejä tuonne keskivartalon puolelle, mutta ei tosiaan Renforsi. Ei nyt hirveästi voi sanoa, että hätkähtäisi näistä, että tasaisesti kävelee koko ajan kohti ja lähtee hakemaan tilaa pois ja nyt ollaan tuossa lantiota vasta ja saa nyt nähdä, että mikä siellä on tilanne. Siellä Renforsilla on underhookki, ei hirveän syvällä, mutta underhookki kuitenkin. Ja sitten siellä käydään tuolla toisella kädellä tämmöistä niin sanottua grip fightia, eli tämmöistä otetaistelua, että saataisiin haettua paremmin. Mutta tämä häkkipaini on ihan oma taiteen lajinsa, että siellä puolustaja pystyy hyvin käyttämään tuota häkkiä kaveriksi, sitten nojaa ja siirtää painoa sinne ja sitten taas kaveri, joka pyrkii alasvientiä aktiivisesti tekemään, niin pystyy taas käyttämään sitä häkkiä itselleen hyödyksi. Ja sitten tullaan sinne
halfguardiin päälle ja sitten Renforsi pystyssä. Pystyssä tekeminen oli rentoa ja rauhallista, mutta sitten kun siirryttiin tuonne maton puolelle ja alkoi tuo matto lyöminen, niin siellä oli kyllä, sanon suoraan, että syttyi nuori kaveri myllytykseen, ja siinä tuli kyllä lyhyessä ajassa monta iskua. Siellä kävi Aaltonen katsomassa aika läheltä, että ettei vaan niskan puolelle paukkuisi laittomia pommeja, ja en ole varma, että kävikö siitä sitten vähän jopa vinkkaamassa, että älä nyt herra jestä sinne niskaan lyö, että. Ja siinä vielä uusintana katsotaan tämä hieno suunnanvaihto ja kaverin kölläytys, josta sitten jatkotekniikkana tuli sitä hammerfistiä niin perkuleen paljon. Mut joo, totta. Tosiaan oli kyllä Renforsilla, voisin sanoa, että melkoinen syttyminen siinä sitten, kun sai kaverin siihen maahan vietyä, niin sen jälkeen oli kyllä niin kuin kaikki varmistimet pois, ja sen jälkeen oli kyllä silmitöntä touhua, suoraan sanottuna. Ja sitten on taas Renforsi rauhallisesti kastelee tuohon sentti sentiltä ja milli milliltä koko ajan lähemmäksi, hakee noita. On jotenkin kyllä hieno, tyylillisesti hieno, että tekeminen suorastaan, jos nyt parempaa sanaa löydän, niin ehkä jopa vähän laiskahkoa, mutta toimivaa. Että. Ja mitä siinä, kun sä sanoit, että minä pahoittelen, että siis se osuu kyllä sitten suoraan siihen käkättimeen, että mitä ihmettä. Se tuli suoraan sinne käkättimeen, että juuri kun pääsin sanomaan, että on vähän laiskahkoa tuo liikkuminen, mutta toimiva, ja sinne nousi sitten suoraan keskilinjan kautta ja pikku pyöräytys siihen ja suoraan leukaan ja head kick. Me käytiin taputtamassa. Tuo oli kyllä hienosti ajoitettu. Todella hieno tekniikka. Toisessa erässä ajassa 48 sekuntia. Nyrmäyksellä punainen kulma Juuso Renforsille.